Lokoko eli Loimaan korikonkarit on perustettu vuonna 1964 ja korikonkarit on Loimaan seudun ainoa koripalloilun erikoisseura. Korikonkarit tarjoaa harrastusmahdollisuuksia kaikenikäisille kouluikäisistä vaareihin saakka. Seuralla on noin 300 jäsentä, jotka koostuvat pelaajien lisäksi seura-aktiiveista, valmentajista, joukkuejohtajista sekä vanhemmista. Korikonkarit tarjoaa Loimaan seudun asukkaille mahdollisuuden harrastaa koripalloa sen kaikilla tasoilla. Kilpaurheilusta harrastekoripalloa. Seuran tavoitteita ovat muun muassa tarjota harrastusmahdollisuuksia myös yhdistyneen Loimaan kaupungin reuna-alueella, kasvattaa lisenssipelaajien määrää vuosittain ja vakiinnuttaa miesten edustusjoukkueen sarjapaikan valtakunnallisessa ykkösdivisioonassa. Seuran arvoihin kuuluvat alueellisuus, moniarvoisuus, kasvatuksellisuus, yhteisöllisyys, reilu peli ja kansainvälisyys. Seuran yhteisöllisyys näkyy seuran ja pelaajien vanhempien välisessä suhteessa. Vanhemmat toivotetaan lämpimästi tervetulleeksi mukaan taustajoukkoihin. Vaikka monet pelaajien vanhemmista ovat jo seuran jäseniä, niin taustajoukkoja kaivetaan aina lisää. Seuran jäsenenä vanhemmalla on mahdollisuus päästä mukaan harrastustoimintaan yhdessä lastensa kanssa. Seuran toimintaan kaivetaan mukaan vanhempia esimerkiksi joukkueenjohtajan, huoltajan tai kuljetusvastaavan muodossa. Toimitsijatehtäviin, kahvilan pyörittämisiin yms. Näihin tehtäviin järjestetään myös koulutustilaisuuksia uusille jäsenille, joten seuran toimintaan on helppo päästä mukaan. Seuran yhdessä tekemisen voimakkaasta tunteesta kertoo paljon se, että monet vanhemmat ovat jääneet mukaan seuran toimintaan senkin jälkeen, kun lapset ovat varttuessaan lopettaneet harrastuksensa. Tehtävää riittää ja jokainen vanhemmista on seuralle kullan arvoinen. Seuralla on 13 joukkuetta, jonka lisäksi tarjolla on myös tyttöjen ja poikien koriskoulu pienemmille harrastajille sekä kuntokorista iäkkäämmille jäsenille. Korikonkareilla on sekä miesten että naisten edustusjoukkueet. Naisten edustusjoukkue pelaa läntisen alueen kakkosdivisioonassa ja miesten edustusjoukkue pelaa valtakunnallisessa ykkösdivisioonassa. Miesten joukkueet on edustusjoukkueen lisäksi kakkos- ja kolmosjoukkueet. Kakkosjoukkue pelaa läntisen alueen kolmosdivisioonaa ja kolmosjoukkue pelaa läntisen alueen viitosdivisioonaa. Mikropojat ja tytöt ovat iältään 8–9 vuotta vanhoja ja minitytöt ja pojat 10–11. Mikrot ja minit harjoittelevat 2–3 kertaa viikossa. 12–15 vuoden ikäiset C- ja B-juniorit harjoittelevat 3–4 kertaa viikossa ja 16–18 vuotta vanhat A-juniorit 4–5 kertaa viikossa. Pienempien junioreiden harjoittelu keskittyy henkilökohtaisiin taitoihin, johon sisältyy sekä liikunnalliset taidot että koripallon perustaidot.
Vanhempien junioreiden harjoitteluun sisältyy myös enemmän joukkuepeleihin liittyviä harjoituksia, taktiikkaa sekä erilaisia hyökkäys- ja puolustusmuotoja. Siirryttäessä vanhempien pelaajien sarjaan mukaan tulee myös fyysinen harjoittelu. Yksi seuran vaalimista arvoista on kasvatuksellisuus, joka tarkoittaa nuorten kehityksen tukemista ja terveelliseen elämäntapoihin ohjaamista yhteistyössä kodin ja koulun kanssa. Harjoituksissa kasvatuksellisuus näkyy myös muun muassa siinä, että nuoria opetetaan ottamaan huomioon muut kanssapelaajat sekä toimitsijat. Koripallo on joukkueen laji, jossa on paljon nopeita tilanteita, joten yhteistyökyvyn kehittyminen on oleellinen osa pelaajana kehittymistä. Miesten edustusjoukkue nousi ykkösdivisioonaan kaudella 2007-2008. Ykkösdivisioonaan nousu on herättänyt uutta kiinnostusta joukkuetta kohtaan. Lisää nuoria on ilmestynyt harjoituksiin ja yleisön joukossa on nykyään useita uusia kasvoja. Yleisö ja nuoret pelaajat pääsevät näkemään yhä vauhdikkaampia pelejä ja ottelun jälkeen pelaajilta haetaan innolla nimikirjoituksia. Yleisömäärä miesten edustusjoukkueen kotipeleissä on keskimäärin 300-400 henkeä peliä kohden. Kansainvälisyys on myös tärkeä osa korikonkareiden toimintaa. Korikonkarit ovat osallistuneet kansainvälisiin turnauksiin ulkomailla jo 80-luvun alusta lähtien. Ensimmäiset matkat tehtiin miesten joukkueen voimin Saksaan, Kieliin, ja vuonna 1984 tehtiin ensimmäinen ulkomaanmatka junioreiden kanssa Ruotsin Norrköpingiin. Sen jälkeen Lokoko on kierrellyt joka vuosi eri turnauksissa ympäri Eurooppaa ja matkakohde vaihtuu vuosittain. Lokoko on käynyt pelimatkoilla Saksan ja Ruotsin lisäksi myös Tanskassa, Norjassa, Virossa, Itävallassa ja Tšekissä. Ulkomaan turnauksiin lähdetään yleensä kauden päätteeksi pääsiäisen tienoilla 2-5 joukkueen voimiin ja nämä turnaukset ovatkin monelle seuran jäsenelle kauden kohokohta. Kansainvälistyvässä maailmassa nämä matkat tarjoavatkin monelle nuorelle oivan mahdollisuuden tutustua eri maihin, ihmisiin ja kieliin. Kansainvälisyys on koripallossa oleellista myös siksi, että laji on maailman toiseksi suosituin joukkuepeli. Loimaan korikonkareiden edustusjoukkueen riveissä pelaa 3 yhdysvaltalaista pelaajaa, joten kansainvälisyys näkyy ulkomaan turnausten lisäksi seuran jokapäiväisessä toiminnassa. Koripallo on erittäin vauhdikas, näyttävä ja viihdyttävä peli. Pelitapahtumat tarjoavat paljon kaikenikäisille ja Lokoko toivottaa kaikki lämpimästi tervetulleeksi mukaan toimintaan sekä seuraamaan vauhdikkaita pelitapahtumia. Lokokoon liittyvää ajankohtaista tietoa muun muassa pelitapahtumista löydät osoitteesta www.loimaankorikonkarit.fi. Hello, my name is Eric Thomas. I'm from Fremont, California, and right now, Lococo, we balling out here. So please, fans, come out and support us, and we promise to give you a show.